vanha kunnon Dinone. Nyt entistä enemmän rasvaa, lisättyä sokeria ja lisäaineita. Jamis. Mitäkään kaapista löytyy? Dinonea. Hyi saatana! Miksei koulua ja zero väksyä? Miksei puranaa ja zero päänsärkyä? Miksei hyvää musiikkia ja zero Antti Tuiskua? Miksei helvetisti puhetta ja zero asiaa? Miksei komediaa ja zero kiroilua? Miksei juomaa ja zero nestettä? Zero power energiajuoma. HK Blö. Suomalainen vihannes. Tekisikin meille vetää mopilaattia. Vierotushoito voi auttaa asiaa. Mutta ongelmana on myös lääke. Mopilaatti. Mitä mieltä olette mopilaatista? Mä vedän mopilaattia koko ajan. Silloin kun oikein pututtaa, niin kyllä mopilaatti auttaa. Hyvä. Taas myöhässä Lahtinen, hei. Ei kuule, ei riitä. Sori vaan myöhässä, hei. Ei nyt hei. Sä oot kolmannen kerran myöhässä Lahtinen. Tällä Mulla meni viikolla. autokin, hei. Ei oo hyvä selitys. Ihan... Ja älä sä kuule valehtelemaan. Come on, hei. Nyt lähde vaan pois. Heti pois. Please, pyydän. Nyt heti ulos. Tuolla on ovi. Helvetti. Niin. Älä tuu takas. Mitähän se Emma on kirjoittanut?
Tekisikö mieli vetää mopilaattia? Vertaushoito voisi auttaa, mutta ongelma on myös lääke mopilaatti. Saa. Juu!